Tervetuloa Vesa Rantasen Vermon Toto 65 vihjeiden pariin. Toto 65 pelataan keskiviikkona lähtöihin 2-7 ja pelin palautusaika päättyy noin kello 19.09. Toto 65 avauskohteeseen Vesa laittaa ykköshevoseksi numeron 1 Darryl Boko, kakkoskohteeseen numeron 9 Bye Bye Sia, kolmoskohteeseen numeron 4 Express Duo, neloskohteeseen numeron 6 Westerbo Mission, vitoskohteeseen numeron 1 Jonesy ja päätöskohteeseen numeron 5 Harmis Frido. Vesan kierroksen varmana on kolmoskohteen numero 4 Express Duo. Avauskohteessa Derbyn ensimmäisessä karsintalähdössä Vesan piikki on numero 1 Darryl Boko. Viimeksi Åbyssä Ori eteni johtavan rinnalta etusuoralla keulaan ja irtosi sitten lopussa varmaan voittoon. Veijo Heiskasen ajokki tuskin pystyy sisäradalta keulapaikkaa puolustamaan ja kuskin ensisijainen tavoite lieneekin päästä nousemaan pikaisesti toiselle radalle. Darryl Boko pystyy sitten kyllä tarvittaessa tekemään itsekin juoksuaan. Toisen Toto 65 kohteen Vesan suosikki on numero 9 Bye Bye Sia. Se hyökkäsi viimeksi kaukaa takaa 7. ulkoa kierros jäljellä ja kiri asiallisesti maaliin. Ari Moilasen ajokki saanee nyt takarivin lähtöpaikasta huolimatta hyvän juoksun ja pystyy taistelemaan lähdön voitosta. Toto 65-systeemien itseoikeutettu tukipilari on kolmoskohteen numero 4 Express Duo. Viimeksi Mikkelissä Ori kiersi toisesta ulkoa johtavan rinnalle loppukaarteessa ja puristi lopussa odotetusti varmaan voittoon Eugen Pylvänäisen muistoajossa. Tuo startti toimi varmasti omalta osaltaan hyvänä valmistautumisena tähän karsintalähtöön. Pekka Korven ajokki edennee keulaan hallitsemaan lähdön tapahtumia. Neljännessä Toto 65 kohteessa Vesa nostaa A-ryhmän kärkeen numeron 6 Westerbo Mission. Se hyökkäsi viimeksi toisesta ulkoa loppukaarteessa ja kiri varmaan voittoon. Mikkelissä se runttasi jäätävällä esityksellä ykköseksi johtavan rinnalta. Hannu Korven ajokki on suosikkiasemansa näillä näytöillä ansainnut. Viidennessä Toto 65 kohteessa Vesan suosikkina matkaan starttaa numero 1 Jonesy. Tuomas Korvenojan ajokki on tottunut starttailemaan kovissa lähdöissä ja hyvältä lähtöpaikalta Ori täytyy tässä tehtävässä ilman muuta huomioida kaikilla kuiteilla. Toto 65 kierroksen päättävässä 4. Derby-karsinnassa numero 5 Harmis Frido ansaitsee paikkansa rankingin kärjessä. Viime keskiviikkona Ori kiersi 3. radan kautta keulaan toisessa kaarteessa ja oli rehti kakkonen. Antti Teivaisen ajokki jatkaa hyvässä kunnossa ja taistelee voitosta. Tämän keskiviikkoiseen Toto 65 vihjeeseen Vesa laittaa avauskohteeseen molempiin systeemeihin numerot 1 Darryl Boko ja 3 Shelador. Tiukimmin toisessa finaalipaikassa on kiinni numero 3 Shelador. Se hyökkäsi viimeksi 4. ulkoa 800 jäljellä, eteni päätöspuolikkaan alussa johtavan rinnalle, mistä puristi sitten hyvin perille saakka. Ari Moilasen ajokki saanee tästä hyvät asemat kärkiporukasta. Toto 65 toiseen kohteeseen Vesa laittaa molempiin systeemeihin numerot 9 Bye Bye Sia, 8 Absolute Ruler ja 7 Black Danok. Suurempaa lisäksi numerot 3 Mr. Bling Bling ja 5 World Record Sweeper. Numero 8 Absolute Ruler teki Forssassa keulasta sijoitustaan paremman esityksen. Lähtöpaikka on nyt hankala, mutta juoksun onnistuessa Harri Koivusen ajokki pystyy taistelemaan kärjessä. Paikan A-ryhmästä saa myös numero 7 Black Danok. Se otti viimeksi Riihimäellä hallitun keulavoiton. Hannu Torvisen ajokki avaa hyvin ja saanee täältäkin asemat ja pystyy kamppailemaan kärkisijoista. Toto 65 kolmanteen kohteeseen molempiin systeemeihin rivin varmaksi numero 4 Express Duo. Neljänteen kohteeseen molempiin systeemeihin numerot 6 Westerbo Mission, 2 Special Promise ja 1 Vivad Poppet. Suurempaa lisäksi numerot 7 Victor Quo Vadis ja 10 Lucas Hall. Numero 2 Special Promise huomioidaan seuraavaksi. Se sai Rovaniemellä myöhään tilaa toisesta sisältä eikä aivan ehtinyt voittotaistoon. Jonni Länsimäen rattailleen saava Ori on kilpailut pitkään tasaisen vahvassa kunnossa ja kuuluu tästä aikaisin mukaan peleihin. Numero 1 Vivad Poppet eteni viimeksi keulaan toisessa kaarteessa ja voitti varmasti. Janne Valentinin ajokki pystyy hyvänä avaajana hyödyntämään lähtöpaikkansa. Toto 65 viidenteen kohteeseen Vesa laittaa molempiin systeemeihin numerot 1 Jonesy, 7 Big Headache ja 4 Huambo. Suurempaa lisäksi numerot 11 Good Dynamite ja 10 Greenleaf Slim. Numero 7 Big Headache hyökkäsi viimeksi vieremällä 4. ulkoa loppukaarteessa ja kiri hyvin. Uskomme Jani Ruotsalaisen ajokin pystyvän taistelemaan finaalipaikoista.
Numero 4 Huambo huomioidaan seuraavaksi. Se kiersi viimeksi Seinäjoella 4. ulkoa loppukaarteessa toiselle ilman vetoapua ja puristi hyvin perille. Esa Holopaisen ajokki tuntuu olevan kauden tärkeimmällä hetkellä riittävän kovassa iskussa taistellakseen kärkipään sijoituksista. Toto 65 päätöskohteeseen Vesa laittaa molempiin systeemeihin numerot 5 Harmis Frido, 4 Vice President ja 3 Anastasia. Suurempaa lisäksi numerot 12 Extreme Luka ja 11 Zatopek Hos. Kauden edetessä selkeästi askelia eteenpäin ottanut numero 4 Vice President otti Mantorpissa hallitun keulavoiton. Ruunalla on ajettu 3 viimeistä starttia ilman kenkiä. Kari Venäläisen ajokki avaa hyvin ja saa asemat kärkiporukasta. Numero 3 Anastasia kiersi Mikkelissä 3. ulkoa päätöspuolikkaan alussa toiseen ulos, hyökkäsi loppukaarteessa ja kiri varmaan voittoon. Juhani Tapanin ajokki pystynee tässäkin omalla tasolla suorittaessaan kirimään hyvän juoksun päätteeksi mukaan taisteluun finaalipaikasta. Pieni Toto 65 vihjesysteemi 162 riviä hintaan 16,20 € ja suurempi porukkasysteemi 1250 riviä hintaan 125 €. Molemmat peruspanoksella 10 senttiä. Tässä olivat Vesa Rantasen Toto 65 vihjeet keskiviikoksi Vermoon. Toto 65 pelataan lähtöihin 2-7 ja pelin palautusaika päättyy noin kello 19.09. Tällä viikolla Vesan rivin varma oli kolmoskohteen numero 4 Express Duo. Ei muuta kuin oikein paljon pelionnea kaikille keskiviikoksi Vermoon. Moi moi!